Kellekään ei varmaan enää ole epäselvää, että uusi isyyslaki tulee voimaan tammikuun alusta 2016 ja siihen ollaan täällä nyt valmistautumassa ja kun, niin kuin Marjaana kertoo, niin meillä on semmoinen koulutuskiertue menossa, josta on kaksi koulutuskiertuetta jo, koulutustilaisuutta jo järjestetty ja vielä tosiaan sitten on 5 tilaisuutta tulossa. Mutta mä kerron tässä nyt hiukan tämän kokonaisuudistuksen taustoja ja sit pääkohtia siitä, että mitä se pitää, uusi isyyslaki pitää sisällään. Henna Harju sitten mun jälkeen kertoo tarkemmin, että mitä se tarkoittaa nimenomaan neuvolahenkilökunnan näkökulmasta, että miten se ennakkotunnustaminen tapahtuu. Eli tämä koko isyyslain kokonaisuudistus lähti siitä, että katsottiin, että kun tämä nykyinen isyyslaki on jo vuodelta 1976, niin silloin tuo yhteiskunnan rakenne oli jonkun verran erilainen kuin nykyään. Eli kun vuonna 1975 vain 10% lapsista syntyi avioliiton ulkopuolella, niin vuonna 2014 tuo sama prosenttiosuus on ollut jo lähes 43%. Tendenssi on kasvava, eli avioliiton ulkopuolella syntyvien lasten lukumäärä lisääntyy koko ajan. Ja myöskin toinen asia on muuttunut niistä päivistä, ja se on se, että niitä isiä, jotka eivät tule suoraan isyysolettamaan avioliiton kautta isiksi, niin he ehkä vuonna 1975 eivät olleet niin yhtä halukkaita tulemaan isiksi kuin nykyään. Eli kun suurin osa näistä avioliiton ulkopuolella syntyvistä lapsista syntyy avoliittoon, niin heille on arjessa aivan päivän selvää, kuka tämä lapsen isä on. Eli sitä ei tarvitse sen kummemmin selvitellä, vaan että se tunnustaminen ja isäksi tulo on itsestäänselvyys ja halutaan sitten tehdä mahdollisimman helpoksi. Ja tämä nykyinen voimassa oleva isyyslaki ei lähtenyt ihan samanlaisista lähtökohdista. Lisäksi oli sitten tietysti 80-90-luvulla tuli nämä uudet DNA-tutkimukset, jotka myöskin vaikuttavat siihen, että miten helposti se isyys voidaan sitten geneettisesti todentaa. Siinä on hiukan tilastotietoa sitten siitä, että minkälaisista lukumääristä on kysymys. Että kun noin 60 000 hieman vajaa lasta syntyy Suomessa vuosittain, niin näistä edelleen 20 tai noin 25 000 syntyy avioliiton ulkopuolella. Ja näistä sitten huomaatte, että valtaosa näiden lasten isyyksistä vahvistetaan tunnustamisen perusteella. Ja sitten seuraava luku on arvio, koska avoliitot on vähän niin kuin käsitteensä mukaisesti sellaisia niin kuin molemmilta reunoilta hieman epämääräisiä, ettei mitään varsinaista rekisterimerkintää siitä, että koska avoliitto alkaa ja koska se päättyy, niin ei välttämättä ole olemassa, niin olemme arvioineet perustuen siihen, että mitä lastenvalvojat ovat meille kertoneet, niin noin 80% niistä isyyksistä, jotka vahvistetaan tunnustamisen perusteella, niin ovat avoliittoperheitä. Eli noin 17 500 tapausta on niin sanottuja selviä tapauksia, joissa, no tietysti avoliitossakin voi olla epäselviäkin tapauksia, mutta lähtökohtaisesti tuommoisesta lukumäärästä on sitten kysymys, että mihin tämä uudistus eniten kohdistuu. Ja huomaatte vielä tuon viimeisen luvun tuossa, että vain alle 100 isyyksistä vahvistetaan tuomioistuimessa, että useimmiten asiat ratkeavat tuomioistuinten ja riitojen ulkopuolella. Vielä semmoinen tieto, että isyyden kumoamiskanteita on vielä vähemmän, että noin 50 vuosittain sit kumotaan tuomioistuimissa. Ja tämän uudistuksen lähtökohtana oli tosiaan keskittää voimavarat erityisesti tuonne tunnustamiseen, kun huomataan, että se on se kaikkein vaikuttavin osa-alue, ja se oli myöskin se osa-alue, josta oli tullut eniten hallituksen ja ministeriön tietoon niitä kritiikkiä siitä, että se on tehty tarpeettoman monimutkaiseksi nykyään.
Sitten sen lain sisältö. Tilanteessa, jossa lapsen vanhemmat ovat avioliitossa keskenään silloin, kun lapsi syntyy, tunnustamista ei tarvita. Silloin vanhemmuus määräytyy sekä isän osalta äidin avioliiton perusteella. Ja huomatkaa, että tärkeää on nyt sitten se ajankohta, kun se lapsi syntyy. Ja tämä on jo voimassa olemassa laissa määritelty sillä tavalla, että aviomies on lapsen isä, kun lapsi on syntynyt avioliiton aikana. Eli siellä neuvolatoiminnassakin, kun huomaatte, että on avioparista kysymys, niin silloin tunnustamistakaan ei tarvitse sen kummemmin käydä läpi. Siinä on pari semmoista pientä erikoistilannetta otettu huomioon. Ja toinen niistä on se, että jos aviomies nyt valitettavasti kuolee ennen lapsen syntymää, niin hän on silti sen lapsen isä tämän isyysolettaman mukaan, jos tämä lapsi on voinut tulla siitetyksi ennen aviomiehen kuolemaa, eli se on ollut biologisesti mahdollista. Ja toinen poikkeus tai lisäsääntö on se, että jos äiti ennen lapsen syntymää solmii uuden avioliiton, niin silloin se uusi aviomies on lapsen isä. Tässä oikeastaan voisi ottaa sen verran lisätietoa esiin, että me pohdittiin silloin isyyslain kokonaisuudistusta mietittäessä, että olisiko tätä isyysolettamaa voitu jollain tavalla laajentaa sinne avoliittoihin. Eli silloin oltaisiin voitu jättää se erillinen tunnustamislausuma kokonaan ulkopuolelle. Mutta niin kuin mä mainitsin, niin avoliitto on sellainen parisuhdemuoto, jossa tosiaan se alkuhetki on epämääräinen ja loppuhetki on hieman epämääräinen. Ja varsinkaan väestötietojärjestelmä ei kyllä tiedä, että missä tässä perheessä mennään. Eli vaikka kaksi ihmistä asuu samassa osoitteessa ja ovat jopa eri sukupuolta, että voivat sen lapsen tehdä ja ovat sen ikäisiä, että ovat hedelmällisiä. Mutta kun siellä väestötietojärjestelmässä ei lue, että onko kysymys ystävyyssuhteesta, vuokrasuhteesta vai parisuhteesta, niin sen väestötietojärjestelmän perusteella tehdyistä olettamuksista olisi saattanut tulla hyvin mielenkiintoista postia sitten kotiin sen lapsen syntymän jälkeen. Eli sitä olettamaa ei voitu sinne laajentaa. Ja kaksi muuta vaihtoehtoa meillä myöskin oli, ja yksi oli sellainen, että se tunnustaminen oltaisikin tehty siellä synnytyssairaalassa. No, mutta te tiedätte, että vaikka teidänkin arki on kovin kiireinen, niin siellä synnytyssairaalassa se arki on vieläkin kiireisempää, että siitä sitten luovuttiin hyvin, hyvin nopeasti siitä ajatuksesta. Ja kolmas vaihtoehto oli vielä se, että entäs jos tehdään tästä sähköinen. Mutta siinä tuli sitten vastaan se huoli, että kun meidänkin väestö kansainvälistyy koko ajan enenevässä määrin, niin kuka kertoo sitten ihan tämmöisessä henkilökohtaisessa kontaktissa, että mitä se isyyden tunnustaminen ihan oikeasti tarkoittaa. Ja jos se tehdään esimerkiksi pankkitunnuksilla tai näin päin pois, niin kuka se varmistaa, että sen tunnustamislausuman oikeasti lähettää se mies eikä se, joka on nyt vähän lainannut niitä pankkitunnuksia. Eli päädyimme siihen, että se tarvitsee henkilökohtaisen kontaktin, ja päädyimme siihen, että paras paikka olisi äitiysneuvola ennen lapsen syntymää, niin vanhempien ei tarvitse asioida sitten selvissä tapauksissa enää ennen lastenvalvojan luona lapsen syntymän jälkeen, kun siinä on univajetta jo muutenkin. Ja tässä on nyt sitten lähtökohtaisesti ne asiat ja edellytykset, jotka tulee täyttyä, että isyys voidaan tunnustaa ennen lapsen syntymää. Kuten sanottu, niin näitä käydään tarkemmin tuossa Henna-esityksessä läpi, niin en käy muuta kuin ihan listana tässä. Eli äiti ja mies ovat henkilökohtaisesti paikalla yhtä aikaa. Sen tunnustamislausuman ottaa vastaan terveydenhoitaja tai kätilö, ei kukaan muu. Ja siellä äitiysneuvolassa, jossa äidille ja miehelle on annettu raskauden aikaisia neuvolapalveluita, että tämä pari on tunnettu. Toissijaisesti, jos ongelmia tulee ja niitä epäselviä tapauksia, niin se tunnustaminen voidaan tehdä siellä lastenvalvojan luona, mutta se taas vietän uudistuksen perusidean vähän kauemmaksi, että sitten tarvitaan se
ylimääräinen asiointi, kun tämä on ajateltu, että nimenomaan normaalineuvolakäyntien yhteydessä voidaan hoitaa tämä tunnustaminen. Ja vaikka kuin olisi tämä pari tunnettu, niin heidän täytyy esittää henkilöllisyystodistus. Eli tämä henkilöllisyys tulee tarkistaa siinä tunnustamisen yhteydessä, ja heille tulee kertoa, mitä se tunnustaminen tarkoittaa, ja isyyden vahvistamisen oikeusvaikutuksen selvittäminen. Ja siellä jo ensimmäinen huoli tulee, että mistä me tiedämme. Teidän ei tarvitse tietää. Henna kertoo teille, että ne on lomakkeen takapuolella selvitetty nämä oikeusvaikutukset. Ja näihin liittyy myöskin se, että tämän isyyden tunnustaminen on mahdollista, jos epäselvyyksiä sitten ilmenee sen jälkeen, kun on se tunnustaminen jo annettu, niin se tunnustaminen voidaan kiistää tai peruuttaa 30 päivää lapsen syntymästä. Ja se, mikä on tärkeää, että vanhempien pitää puhua totta. Nyt on kysymys lapsen oikeista vanhemmista. Sitä ei voi korostaa liikaa, että tämä ei ole se paikka, missä puhutaan palturia. No, sitten kun nämä kaikki on selvää, niin allekirjoitetaan ne tunnustamislomakkeet. Ja on mahdollista samassa yhteydessä allekirjoittaa myöskin yhteishuoltosopimus, joka tekee myöskin siis tästä miehestä samalla tavalla lapsen huoltajan kuin äidistä sitten sen jälkeen, kun se lapsi on syntynyt ja isyys on vahvistettu. Ja nämä liittyvät sillä tavalla yhteen, että yhteishuoltosopimusta ei voi tehdä, ellei sitä tunnustamista ole ensin annettu. Ja kun nämä kaikki asiakirjat on tehty, niitä nyt on vain kaksi, niin sen jälkeen ne asiakirjat lähetetään äidin kotikunnan lastenvalvojalle odottamaan sitä lapsen syntymää. Sitten on sellaisia tilanteita, joissa neuvolahenkilökunta ei voi ottaa vastaan sitä tunnustamista. Ja ensimmäinen niistä on todella selvä silloin, kun äiti vastustaa tunnustamista. Te ette voi sitä tunnustamista ottaa vastaan. Myöskin silloin, kun äidin tai tulevan äidin tai miehen henkilöllisyyttä ei ole voitu luotettavasti selvittää. Ja Henna kertoo teille kohta, että mikä se luettelo näistä henkilöllisyystodistuksista on. Jos on syytä epäillä, ettei tunnustaja ole lapsen isä, äiti on voinut kertoa teille aikaisempien tapaamisten yhteydessä, että hän ei ole ihan varma, että onko se nyt Pertti vai Ville, joka sen lapsen isä on, niin te ette voi silloin ottaa sitä tunnustamista vastaan. Ja sitten on ne tilanteet, joissa tämä tunnustaja ei joko kielivaikeuksien tai muun mielentilan tai muun syyn vuoksi kykene ymmärtämään sen tunnustamisen merkitystä. Näistäkin tilanteista Henna puhuu kohta tarkemmin. Sitten jos tätä tunnustamista ei ole tehty ennen lapsen syntymää, niin kun lapsi syntyy, niin isyys selvitetään. Ja silloin on mahdollista siis hankkia sellaisia tietoja, joiden nojalla tämä isyys voidaan vahvistaa tai todentaa. Ja silloin on mahdollista ottaa nämä DNA-tutkimukset. Eli jos vanhemmat esittävät sellaisen toiveen, että voisiko sen nyt tehdä tässä samassa yhteydessä, niin te ette voi sitä tehdä. Silloin he asioivat lastenvalvojan luona lapsen syntymän jälkeen. Ja se tarkoittaa sitten sitä, että isyyden selvittäminen niissä tilanteissa, jossa se tunnustaminen on annettu ennen lapsen syntymää, niin tehdään sellainen suppea selvitys, jossa vain sanotaan, että pöytäkirjassa sanotaan, että ei ole kiistetty tai peruutettu sitä tunnustamista, eikä ole syytä epäillä, että joku muu kuin tämä mies on sen lapsen isä. Äidin vastustusoikeudesta on luovuttu tämän isyyslain kokonaisuudistuksen yhteydessä. Ja kuten sanottu, niin on aivan mahdollista tunnustaa lapsi myöskin lapsen syntymän jälkeen. Sitä ei voida ottaa vastaan neuvolassa. Se otetaan vastaan lastenvalvojalla tai maistraatissa tai vihkiällä tai Suomen edustustossa, mutta ei neuvolassa. Ja on poikkeuksellisesti mahdollista tunnustaa lapsi myös lapsen kuoleman jälkeen. Ja tuossa yhteydessä sitten tehdään ne muut sopimukset,
mitä neuvolossa ei voida tehdä, eli sopimukset yksinhuollosta tai tapaamishuollosta tai elatuksesta. Ja sitten sen jälkeen, kun tunnustaminen on tehty joko ennen lapsen syntymää tai lapsen syntymän jälkeen, niin isyys vahvistetaan vasta maistraatin päätöksellä. Ja niissä, jos teitä ei mietityttämään, että mitä sitten tehdään, jos ei henkilöllisyystodistuksia ole, niin se on silloin lastenvalvojan asia. Isyys voidaan vahvistaa, vaikka niitä henkilöllisyystodistuksia ei ole, mutta silloin tarvitaan sitten DNA-tutkimukset ja isyyden selvittäminen, jotta se isyys voidaan vahvistaa sitten siellä maistraatissa jälkikäteen. On myöskin säännöksiä siitä, että kuollut mies voidaan vahvistaa lapsen isäksi joko niin, että hän on antanut ennakkoon sen tunnustamisen siellä neuvolassa, tai sitten oikeudenomistajien suostumuksella, jos tätä ennakkotunnustamista ei ole tehty. Nämä kaksi viimeistä diaa on niin kaukana teidän elämästänne, niin nämä on tuomioistuin tapauksia, että mä luulen, että mä tässä vaiheessa annan Hennalle puheenvuoron, niin hän voi kertoa sitten tarkemmin siitä, että mitä se ennakkotunnustaminen ihan teidän arjessa tarkoittaa. Voisin me voitu tähän.